Siis se cheese on mun äidin yksi lempipiiseistä syökseen. Sehän siis kertoo heitteristä. Kai se nyt sanoo, että se vaan kuuntelee. Siis väliin. Mä muuten tein mun lumia tänään. Mäkin. Tää on crazy crossover. Girl, stealing my balls and straight up throwing them like a quarterback. Täällä on tuttu kosmoni ja mä oon ustanut ihan liikaa. Tässä on söpö ihminen. Ja meillä on täällä ihan iso känni, mikä on hauskaa. Ja joo, me mennään ottaa kuvia. Hei hei! Älkää jäätykö tai kaatuko. Mä zoomaan sua. Noin, tee. Oh yeah. Work it. Hieno asento. Yksi hyvä asia siinä, että meillä on muovilaisten muuten vihaa. Näin se veden kestää. Hello! Mä tiedän Mitsuri. Joo. Okei, nää nyt on kaikessa. Nää oli kyllä. Oho. Mä oon unohtanut blogata. Oh my god, not you vlogging. Guys, menkää seuraa User Finkos paikoissa. Smashbossaan. Tossa on Sillypilli. Sillä ei oo sosiaalisia medioita, joten älkää seuratko sitä missään. Ei kun on sillä TikTokki. Älkää silti seuratko. Ihan mid TikTokka. Mitä paskaa? Homo Tepes lähteestä Serat of the End. Kisaaja osti Prismasta punaiset piilolinssit. Noin 2. Delta Room. Panssari ja miekka on tehty Evafoamista. Niiden tekeminen oli kisaajalle uutta. Kosmopäivä 2. Tänään Kolumbinana. Ja mulla on eka kertaa piilarit. Ne on punaiset, koska mä en tykkää siitä, mikä sen silmien eteen tulee. Koska se vaan paskasti tehty. Joten mä haluaisin tehdä mun silmistä näköistä. Toi piilari vähän lakaa tolleen. Pysy perässä. Mutta it's okay. Me ollaan täällä. Onko se edes joku tupakka sen suussa? Ei, kun se on mun mielestä niinku poky.
Tai siis kun siinä on se niin oletettu niin Puolasta, kun siellä on paljon puolalaisia, niin ne on niin yleensä ehkä pari päivän myöhemmin sitä aloitusajassa. Se jopa ei ole. Ei ollenkaan pieni ongelma. Mä oon treffeillä Wandererin kaa, ehkä, I don't know. Se... Emma. Ja se on niin muutenkin Euroviisulaulu, että se on niinku Euroviisu-vibes. Mä söin noita yhden. Mä söin nyt eilenkin. Hello, Nibo Vlog. Hello. Mä en tiedä mitä netin nimessä netissä vlog. Mun kaikki somet on samalla nimellä. Täällä on niinku 3 kameraa kuvaa. Mulla ei oo. Eiku se mun kuvaa 2. Niin historiallinen hetki. Oikeesti. Äkkiä vittuun! Mulla Christmasista on... Tää on pelottavaa, mutta onneksi täällä on tyhjää silleen semi. Mä olisin vaan vetänyt niitten teinien ohi. Tää vaan vetää niinku 90. Mistos oli teinen? Siis ne oli tuolla itse tavallaan. Okei. I see. Mistä välistä mennyt? Minä en ymmärrä sitä ei oikeesti. Moi. Sä oot oikeesti normaalimman näköinen. Oikeastaan aika hyvä. On ihan hyvä fiilis. Parempi fiilis kuin se, että mä joudun tulla yksin eilen. Niin esimerkiksi tänne kauppaan hakemaan. Siellä on niinku tämmönen iso lauma hakemassa paria maita. Hän on maitokaupat. Ylpeät vanhemmat. Hyvä. Kato, niin me ollaan huomenna aamulla jossain vitu Ilta-Suomessa kuin Ilkka-Pohjalaisessa. Eikö tuolla, mikä toi on toi Puskaradiossa? Mikä vittu on Se on puskaradio? joku Seinäjoen alueella tai ylipäänsä täällä Suomessa pyörivä Facebookista tai minne vittu lie. Ja joku semmonen, mihin ihmiset laittaa jotain. Esimerkiksi siellä on joku laittanut, että vittu täällä on jollakin vielä jouluvalot. Mä sanoin, että me ollaan varmaan huomenna aamulla jossain Ilkka-Pohjalaisen niminen ja sanoin, että ei kun puskara, siinä on puskaradio. Se oli vittu valittanut oikeesti. Se oli nähnyt uuden vuoden jälkeen, että jollakin oli ollut jouluvalot vielä. Niin se oli se, vittu polttakaa tuolla valot. Toi oli niinku Prisma speedrun. Prisma speedrun, walk of shame. Mitäköhän kaikkea muuta? Call me gay, but your dad texts me, hey. You don't like me, but you like stalking my page. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. I don't speak Spanish, but I know despacito.